Siinäs kuulette, hän on parempi ihminen kuin kukaan teistä. Hävytöntä! Kirkkoherra, joka tyttärenne pois, niin vangitsemme miehen! Seis! Aseet pois! Hävetkää! Seis! Hävetkää! Seis! Hävetkää! Aseet pois! Hävetkää! Seis! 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 Yes! Aseet pois! Aseet pois! Seis! Hän on parempi ihminen kuin kukaan teistä! Seis! Hävetkää! Siinä kuulette, hän on parempi kuin kukaan teistä! Hävytöntä! Hävetkää! Hän ahdistei tytärtäni! Ahdistei tytärtäni! Hävytöntä! Kirkkoherra! Kerro heille! Seis! Seis! Aseet pois! Pois! Hävetkää! Emilia, kerro heille! Hävytöntä! Emilia! Seis! Kerro! Aseet pois! Seis! Seis!